Morjesta vaan kaikille katsojille. Mun nimi on Mr. Cats ja tänään pelataan Hylofobia nimistä indie-kauhupeliä. Jännitys tiivistyy. You are an PhD student collecting some weather data in aircraft over an unexploited jotain vittu ei. Anteeksi, mä en kerinyt lukea. What the hell is happening? Wow. Wow. Tää näyttää yllättävän hyvältä peliltä. Note. Voinko mä katsoa ne mitä on? C for notes. Find three orbs. And be free! Okei. Okay. Helppo tehtävä. Niinku kaupassa kävis. Listas lukee, että on maitoa ja makkaraa ja... GBS. Okei. Okay. Tästä on niinku... hyötyä... ei mitään. 255195. Mistäs mä saan katsottua tuota? 255. Sain vähän vasemmalla päin. Mikä se on? Oi, siinä on yksi. Mistäs mä tiedän? Mä saan note. 467366. Eli jatketaan tänne eteenpäin. Kun mä käytän tätä, niin mä näen niin hyvin tonne eteenpäin. 467366, eikö se niin ollut? Vähän varmaan vasta. Mikä vittu sä oot? What? Random pääkallo. Psst. Onks mä juosta sieltä karkuun? Mä en halua kattoo sitä päin. Se kumminkin telee yhtäkkiä tohon naamaan kiinni, sit mä säikärhän saatanasti vaan. 467366. Mun pitää mennä vähän vasemmalle päin. Vähän oikealla. Siellä, siellä. En auta. Me pois. Se. 849773. 849773. Vittu homoperse, saatana. Don't approach it. No ajaa. Pelaan vielä toisen kerran. Onko ne aina samoissa mestoissa noin? Noin orbit. 267287. Eihän se tollasessa ollut viimeksi. 267, en mä muista. 267287. Missä vitus se suunta on? Kaks, kuus, seitsemän, kaks, kahdeksan, seitsemän. Se on jossain täällä. Kohta pitäisi tulla. Siellä on eka orbi. Ja vielä sitä pääkallopaskaa ei näy. 438442. 438442. Nyt se varmaan tulee tuolla. 438442. Aha. Nope, en oo tulos sinne. 432. No en auta. 438444. Vittu, en muista.
438442. 438. Tää menee aika paljon tänne suuntaan. Siellä. En auta. 560. 560, se on hyvä muistaa. 560. Okei, nyt mä pääsen tähän. Mikä vittu se oli? Vähän mennä vasemmalle. Älä nyt tuu niskaan kuule sieltä. Iskus vähän vasemmalle. Siellä. Kolmas orbi. Mitäs sitten? Am I dead? Typikointi. Voi. Okei, toi on alfa-vaiheessa oleva peli, mutta hei, come on. Mä säikähdin sen kerran ja sekin oli, että se yhtäkkiä vaan tuli naamaan se paska ja kuului huulta niinku. On niinku tällaisia alfa-vaiheessa olevia pelejä, jotka on ihan vitun roskakoreja. Ja sitten on sellaisia niinku Craven Manor oli, joka oli ihan vitun kova peli. Ja toivottavasti jossain vaiheessa julkaistaan, niin sitä ehkä voi pelata uudestaankin, en tiedä. Katsoa sitten, kun se tulee. Mut toivottavasti ette tykkää tästä pelistä, mut tykkäätte videosta. Ja supaatte kanavalle jotain muuta kivaa. Ehdottakaa jotain peliä, ostella hyvää peliä, ei tällaisia pelejä, mikä tää oli. Ja kiitos kaikille katsojille ja me näemme tietenkin seuraavassa videossa. Moro! Oh shit. Ai vittu toi teki damakea.